Monen yrityksen on vaikea tavoittaa asiakkaansa oikealla viestillä oikeaan aikaan. Markkinointia automatisoidaan, mutta ei asiakkaiden ehdoilla. Menestyvät yritykset erottuu nousemalla hälyn ja viestisasteen yläpuolelle. Ne tuottaa asiakkaille todellista arvoa ja merkityksellisiä sisältöjä silloin, kun asiakkaat niitä haluaa. Niin syntyy parempia asiakassuhteita. Meille markkinoinnin automaatio on enemmän kuin systematiikka. Se on systemagiikkaa. Siinä luovuus ja data, asiakasymmärrys ja teknologia yhdistyy vetovoimaisiksi asiakkaille arvokkaaksi viesteiksi, siis hyväksi palveluksi. Tällä kokoonpanolla me luodaan merkityksellisiä asioita, ja ne synnyttää meidän asiakkaille parempaa bisnestä joka päivä.